Sika hakee lisää laulaa heti jalalla. Sika kysyy kaikilta. Se laulaa samalla. Sika kysyy aiheita. Elä! Sika kysyy koko Olisiko tää video nyt tässä? Me soittaa pian. Ota pallo. Älä nyt! Pane kato. Älä. Kinni, älä. Sä tiiäksä. Kinni. Mitä, oliko se ukkonova? Soita uudestaan. Pani pallo. Hyppää. Hyppää. Jenni, sä et saa tästä pallosta. Sun pitää laita nyt se sinne takas. Hyppää. Haluatko pallo? Hyppää.